Topi Pipponen, lyhyen yhteenvedot tästä ottelusta, mihin asioihin tämä peli tänään Tapparalle ratkaisi? No varmaan se ratkaisi siihen Tapparan jäätävä ylivoimapelaamiseen, meidän huonoa alivoimapelaamiseen ja siihen, että ei oltu alussa valmiita kamppailemaan. Jokainen, joka oli paikalla, näki se. Ei, mä en halua ruveta mitään selittelemään tästä. Tulos kertoi sen just, mitä totuus oli. Mitä tuossa pelin jälkeen Pukukopissa, mitä asioita siellä nousi pelin jälkeen esille? No pääasiassa tärkeintä, että jotain puhuttiin siinä, että kunhan uskallettiin avata suutamme, että aika ohi meni se sisältö siinä, mutta kyllä me edelleen välitetään tästä hommasta, että se kuitenkin tuli siellä esille. Nyt on sitten muutama päivä taukoa ennen kuin sitten Vaasassa seuraava vierasottelu. Miten itse aiot tämän pienen tauon käyttää hyödyksi? Mitä olet suunnitellut tässä muutama seuraavan päivän aikana tekeväsi? No, jää nyt tänne Lappeenrantaan, että en lähde Kuopioon ollenkaan kotiin. Että lepäilen tässä pari päivää, vähän juhlista uutta vuotta. Tänään tietysti vaikka tuosta ottelusta jäi, kuten näkyykin, todella karvas maku, mutta jos ei mennä tähän kauteen tai tähän otteluun, vaan mennään oikeastaan ajassa vuosi taaksepäin, jos Spengler Cup tällä hetkellä käynnissä. Itse olit tuota kappia myöskin pelaamassa. Minkälaisia muistoja siitä, Kalpa, tuon kyseisen turnauksen voitti? Ja se on aikamoista hurlumheitä, kun katsoo, kuinka paljon siellä on jengiä, minkälainen se tunnelma on. No joo, ne oli semmoiset festarit, missä me oltiin niitä esiintyjä, että oli tosi hienot kaikki fasiliteetit siellä järjestetty pelaajille ja katsojille. Tosi mahtava reissu oli ja se oli meille muutenkin viime kauteen pieni piristystä. Muuten kausi meni penkin alle ja kuitenkin saatiin sieltä se onnistuminen mukaan. Meille se kyllä kävi kaikin puolin mainiosti sillä viime vuonna. Vielä muutama kysymys tai ainakin yksi kysymys tulevaisuutta ajatellen. Tietysti se fakta on se, että tuo taistelu pudotuspelipaikasta tiivistyy todenteolla. Sieltä alkaa takaa tulla muutamia joukkueita ohi ja ottamaan sitä eroa kiinni. Niin mitä asioita sun mielestä tuossa on nyt mahdollista tehdä, että se kurssi tavallaan kääntyy? Minkälaista asioista se sun mielestä on kiinni ja tavallaan kuinka paljon siellä on sitä onnistumisen puutteen tuskaa yhdellä jos toisella? No sitähän on ihan valtavasti, että se, jos tässä vähän avaa, niin se kun lähtee lumivyöryn lailla sieltä jostain 10 peliä taaksepäin, että kun niitä onnistumisia ei tule, niin sitten se menee alitajunnassa siihen, että ei uskalla sitten edes yrittää pelata, vaikka helppohan se on sanoa, että pitää vaan uskaltaa pelata, mutta sitten se kokonaisuus menee semmoiseksi tökkimiseksi ja se on tosi tuskasta, että sitä lukkoa ei oikein avaa, kun se päivittäinen työnteko ja rutiini omaiset hommat siellä ja ne onnistumiset peleissä. Jos sitten sitä uuden vuoden toivetta ja sitä saa toivoa, niin mitä asioita omalle joukkueelle toivot tulevalta vuodelta ennen kaikkea tuolta kevätkaudelta? No toivon, että tiivistytään entisestään ja että saadaan näkymään se. Meillä on tuossa hyvä meno on niinku, tuolla on paljon hyviä ihmisiä ja hyviä jätkiä tuolla koppi täynnä. Saataisiin näkymään se tuonne jäälle ja löydettäisiin ne keinot, että se homma olisi yhtenäistä taas ja toimivaa.